No joo, viikonloppuna ajettiin ensimmäinen kilpailu ja lauantaina oikeastaan vesistessaan niin reenata, että ei oikein hirveästi ollut mieltä siinä. Ja no sunnuntaina sitten oli hyvä keli, tuulinen kyllä, mutta aamulla tuntui, että ajo ei kule ollenkaan, menisin lähteä kotiin ennen kuin kilpailu alkoi ja oltiin koko ajan hiekkapenkoissa ja jännitti sen verran tuo kilpailutilanne. Ja no ei sitten, se rupesi luonnistumaan ja lajitteluissa ajoi kakkoseksi 2 pisteen erolla kärkeen. Ja sitten siinä lähdin kohti line-upia kaavioita ajamaan ja tumppasin siihen auton viivalle ja siinä sitten vähän vituutti ja ajattelin vähän kunnon purniksen 3:lle asti, niin silloin paukahti ja siinä ajoi sitten oikeastaan kaikki autosta. Ja tänään sitten purettiin moottori pois ja moottori saa laittaa uuden kampiakselin ja lohkon ja vaihelaatikko menee osittain uusiksi ja kartaan ja perään. Ja nyt tässä sitten purettiin ja näkee mitä osaa vielä pitää hommata. Ja kampiakselissa mitään. Niin. Tuuletusaukkoja. Ei se ole kuin hitsailla. Hitsataanko öljypohjakin kiinteäksi, niin ei voi. Saa ruveta moottoria kasaamaan ja vaihelaatikon koppamuutokset tekemään. Ja jos sitä sitten taas jonkun viikon päästä saisi auton nippuun. Riippuu tietysti miten nuo koneistukset saa ja osaat. Ja elokuussa sitä ajetaan taas kilpaa ja toivottavasti heinäkuun puolella jo reeniä päästään ajamaan. Samalla nyt kun tässä ruvettiin purkaa, niin tehdään pieniä parannuksia, että tulee isompi X5 Bemarin laturi, ettei ainakaan virran saanninkaan tule ongelmaa. Ja todennäköisesti vaihdetaan pienempi pakopesä turboon, saadaan tehoalue alempaa lähtemään. Ja sitten vähän vahvistetaan vaihelaatikon koppaa ja kannakointia. Ja kartaanin kanssa vähän mietitään, että mitä tehdään. Ja perään siellä otti kanssa vähän osumaa tuossa tuhossa. Sitten meni yksi kannakekorva poikki. Ja ehkä vetoakselitkin tulee teetettyä nyt tuuet. Sponsorirahalle on käyttöä, että jos jollakin ylimääräistä on, niin saa antaa.